Moro vaan kaikille videolle, sen nimi on Jotkaloks ja tervetuloa uuden videon pari tai videoa ja ne on Munamarkkina 2023 keskiviikko, niinku tiistai, joo. Meni jo päivästäkin sekaisin, mutta joo. Huomenna kukokulma päivää, huomenna otetaan kukonespesiaali. Ja toivottavasti nyt ei tällä kertaa posteta treeniklippiä. Joo. Nyt muistettiin vetää toi lättyskiikiertue purkkiin, et jo huomenna ei oo lättyskiikiä. Tänään en jaksa soittaa kitaraa. Yritetään huomenna soittaa. Joo. Nyt on sitten Ville Nurmisen live-keikka tuolla YouTubeissa käynnissä ja harmittavaa, kun tuossa on noin mustat viivat, mutta joo. Mut joo. Tää video taitaa olla nyt tässä sun moro. Tila. Nyt on toukokuu, niin tila.